nähty käy, sä oot mun edessäni. Mä oon sun sisällä. Mun kameran mukaan mä oon sun sisällä. Tai sille kun mä zoomasin kameraa mua alaspäin, niin mä oon sun sisällä. Okei, mun se näyttää, että sä seisot mun edessäni. Niin, mut siis kato, kun mä liikutan mun kameraa mun ympärillä, niin mä menin sun perseen sisään. Joo, älä yritä pakkaa. Meni jo. Se joo, mulla on nautus päälle. Mulla on jossain syystä niinku, mulla on jossain syystä niinku 20 fps. Ooh, damn ass. Mut joo, tota noin. Pahoittelut kaikille, että mun ääntä ei nyt oo kuulunut. Mä toivon nyt sitten, että mun ääni kuuluu. Mä tehtiin just tässä testinautuksia ja mun äänen pitäisi kuulua. Jos ei kuulu, niin... Vittu. Mut joo, mennään eteenpäin. Te missä sitte nyt äsken yhden kohan, kun Lyden meni tässä sekoilemaan. Tossa äsken meni... Tommosia mellejä. Vai hetkonen, mentekö me tämä kohta jo tuossa viime kerralla? Ei. Mentiin. Me mentiin ne kaikki kolme tumpiin. Joo. No siis, mä vaan rullahdin täältä omia, kun paras sääti, niin sen jälkeen kato, ilmeisesti skippas sen. Mä tulisin kohta. Viime kerralla mulla tosiaan loppu koneelta tilaa, ja ei pysty oikein ihan siihen kohtaan lopettamaan, niin pikkusen jatkettiin eteenpäin muistaakseni ilman nautusta, mutta sitten mä en ole varma, että onko sä siitä samassa kohtaa, mihinkä me jäätiin, vai Ei saatana! Vai vedetäänkö me tää kohta nyt uudestaan sillä videolla? Jos kukaan nyt ei ole mitä mä tarkoitan. No eihän siinä ole mitään muuta kuin se tappelukohtaus, mikä me mentiin vaan loppuun. Ei me sen ihmeempää siinä tehty. Niin. Siis mä mietinkin just sitä, että onko tää se tappelukohtaus, mikä me mentiin viimeis loppuun. Joku päällä, tuo. Nuk, breakeri. Älä vie mun tappoa. Meni jo. Taista paska. Nää nyt ei pääs kuoluttaa vielä. Näh. Ei kuulu vieläkään. Ai, miten pystyy tekemään semmosen finish-liikkeen, että niinku tappaa sen sille, jos on maassa? Mennään siihen viereen ja vetää vaan sen finish. Niin se hiire oikealla. Niin. Mä tekee tommosen tyhmän. Et se ei kunnolla sitä työnnä sen sisään. Sulla on tahti johtuu siitä. Vittu. Kyllä tää on ainakin työn tänne sisään. Tai mä motas susta ihan kunnolla turpa. Oi, miten nää on näin vitun kestäviä? No mä vähän mietin samaa äsken. Lyödä pysykö hiiliä? Tää on hiiliä. Jop. Typ. Stealeri. Sori. Oli pakko. Koskaan ei ole pakko. On. Planeettain tarvitsee minua. Kyllä vain. Mitä täällä on? Tulkaa tänne. Tulkaa tänne. Kakaa. Aha. Kakaa. Mä en kyllä... No, en mä. Hei, perikä. Ah, bitch. Kun sä kaasat, mitä tää huutaa? Koska sunkka saa. Push red door! Hatkonen, se on kyllä aiku on se romu. Joo, mä oon täällä taustalla ampumassa. No nyt mun täytyy tulkua jo ammuksi. Oh. Ja kuoltu nuoli. No joo. Ei oikein järki juoksenu. Jaha, sä ei oikein toiminut siihen. No niin, nyt mä työnsin sen sisään. That didn't sound very... unsexual. No, työnsin sen sisään. Tiedän kohta... Okei, en tullut mitään. Ei, mä kuolin kohta. Ah, okay. Mä olen maassa jo.
Tattista. Tattista pattista. Onko minä ainoa, joka ei tällä kertaa kuullut? Mä en kuullut. Tai ei nannu ees kuolla. Eikö tää oli viimeinen tompi näköjään? Nonni, nonni. Siellä on! Kiva. Pieniä. Eli tää on siis tota, tosiaan kertaus sitten. Jep, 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 jep. No, pikkuvikoja. No sinänsä ihan jees, että niinku näkee sen. Se tapahtuu rahaa. Pystä kyllä vähän voittaa. Eiku vittu, eihän tässä, eiku niin vittu, eihän siis tää ookaan mitään kertausta. En enää edes muista. Apua, apua. Mitä, mitä? Niin. Ne on vaan zombeja. Tykkää. Mä tykkään. Mä haluan puhua nuolella, mitä päät ei. Mitä? Haluan ampua nu... Se ampuminen jäi mun kuulemisesta poikkeen, et kuule, mä haluan nuolla niitten päät irti silleen. Mitä? Okei. Okay. Lyde on lukenut liikaa mun kirjoittamia tekstejä. Mitä? Lyde on lukenut liikaa mun kirjoittamia tekstejä. Mä oon lukenut sun nimeä olkkaan. Siitä sun kirjasta kyllä se alkaa, että joo. Tarkoitan lähetet, kun yleensä mä jätän vahingossa aina jotain sanoja pois. Servants of the enemy, beware! Tää niinku tulee vähän viiveellä, et milloinko ne kuolee ja milloinko ei. Ramu perkele. Pare. Mennäänkö ne mekan netti sulla oli? Mä oon märkä. Sä oot ihan märkä. Me kaikki on. Me kaikki olemme. Ootas mä sain quarterstaffi. Mä voisin kyllä ite alkaa käyttää kahden käden miekkoja. 49 ja 85. Tarvitko? Kuka ketä? Quarterstaffi. Hetkinen, niin mikäs se oli? 49.85. Joo, kiitos. Paljon sulla on? Minulla on... 48-72. Ja se on ihan kohta rikki. Selvä. Para, onks sä uusia pöksyjä tarpeessa? Katsotaan siis. Katsokaa, saa tämmönen. Ei mulla pöksyjä olla, eiku onpas. Mulla on 28. Jaa, no et sä näet terminees on 20 vaan. Lolo, semmoista paskaa et mulle myydä. Jumalauta. No, no en. En mä tällä kertaa toi viitti. No mitäs täällä? Tää on vaan pelkkä ympyrä. Hurraa. Se jotenkin tuntuu, että me kierretään kehää. Eiku... No täällä on arkku näköjään. Uu jee, hei. Arkku, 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 arkku. Onko se hyvä peli? Ei ollu mitään hyödyllistä. Mikä? The Darkness 2. Kuva näyttää hyvältä. En tiedä, saa nähdä. Steamissä. Mä mietin, että mä voisin hankkii sen. Se ykkönä oli jees. Hei, mulla olis tota... teille ehkä aseita. No tuo on aika huono. Tuo on tota... perusvörti. Niin millaset tota miekat on teillä? Chance of power or niin, plus 10% 55-83. 55-83. Okei, tää on huonompi sitten. No mulla on kahden kerran miekka, 71-107. Joo. Jos ne on huonompia, mitä mä sain. Okei. Okay. Let's go. Let's go, mate! Let's go, mate! Let's go! Let's go! Tuo kuulosti kyllä japanilta. Joko? Me tultiin sinne. Se idea olikin. Tonne. Tänne. Che che boy, eikö siis tyttö. Mä oon tulossa. Mä tulen. Noni, mä tulin. Oh yeah. Ja sinne sä menit. Kes tässä? Kauppavissi. Siinä on vaan valo. Ai, ota tätä kauppa, no. Katten perhana, kun ei muista enää. Paskaa. Kustaa.
Champion level 13. Taas se tuli. Taas tuli numero 13, jumalauta. Tällä sullekin... Mitä ongelmia numero 13? Se näkyy joka paikassa, se tietää huono onne. Tänne tässä on tota... Näkyy mulle tommonen jouska. 169-213. No se näkyy varmaan mullekin, ootas sitkin. Ja siellä on sitä shieldeä siellä kaupassa, et kattokaa siitä. Vasta. En tainnut kysyä teiltä äsken. No mä en tee niillä mitään. Paskaa, paskaa, paskan päälle paskaa. Olisiko sillä popot mulle? Mä sain uut housut. Mulle täällä ei enää housia ollenkaan. Eikä kypäriä, eikä shouldereitakaan. No joo, no mulle kyllä tää champion on toi crossbow kyllä. Joo, mullekin on. Onko se 169-226? Ei, tää on 156-197. Okei, okay, se on huono. En tarvi. Tuloa noin. No itse voisi ostaa tämän itselleni sitten. Tosin tää level 13, niin tässä välissä saattaa tulla näkyä jotain parempiakin tai tulla vastaan, mutta no. Joo, paiten. Tarvitsetko sä jousta? No, mikä siellä on tarjolla? 169-213, sekin on level 13. Oota hetki, mun pitää katsoa ensin, mikä mulla on, mä enää muista. No mulla on 190-232 plus 30 damage. Okei, eli et tarvi. En todellakaan. Hetkinen. Niin, mä tarvitsen vähän pottuja vielä. No niin, pottuja, joo. Tosin mulla on kyllä niitä 13 ja 16, tietenkin. No mulla on 17 mannaa pottu, mitä vittua mä muuten niillä teen? Myynpä pois osan. Äsken mä voisin muuten myydä näitä mun turhia paskoja myöskin pois. Tuo pois ja tuo pois ja tuo pois ja tuo pois ja... Oho. Jollain oli minun housuja paremmat housut. Joo. En oo vielä myynyt mun housuja. Mitä? En oo vielä myynyt mun housuja. Okay. No, ne oli varmaan mulla sitten. En tiedä. Kaikkea sanoa. Tää sormuksen vois kyllä myydä, mutta ei sitä, ei sitä saa kuin ykkösen vaan tota rahaa, niin olko. Hmm. Sitten vielä myydään. Turha. Vai kun nää pystyy tuplaklikkaamaan, niin ei oo. Sitten vielä ostella niitä... Täältä oli kypäriä. Ei kun niin, jos nää on nää mun lyhyt. Aivan. Pottuja, poltteja. Niin paljon kuin saa. Kiitos. Tää on pelottava tää mun hahmo. Mä haluan vaihtaa tää ulkonäköä. Mä en ois koskaan käyttänyt niitä mun powerpottuja. Täällä on väärän väriset kulmakarvat. Lol. Ei oo yhtään slottia tuossa. Käytettyjä ei oo. Ei oo. Ei oo missään. Odotan, että saa valmiiksi tää touhus. Tässä oli slotti. Moi. Oi. Mitäs siellä laitas? Dexi, stamina... Kyllä siis on naamasta läpi. Dexi, helttiä. Pistäis helttiä. No hyi. Joo, ready. Mitä sä teet? Mitä? Helvetin, mä oon sorminen peruttu. Ei kai. Mä en kyllä tajua. Mulla on niinku 20 FPS, mutta silti tää peli pyörii niinku älyttömän sulavasti. Mene jo tiedä. Ai niin, nyt tulee tää, joo. Tähän kohtaan me pelattiin muistin mukaan ja sen jälkeen me ei pelattu. Eikö sä tullut enemmän kuin yksi näitä? Kuitenkin. No niinku pikkuvihuja joo ja sit tuo pahis. Tää pahis. No okei. Okay. Pikkuvihuista puheen ollen. Mikä on tässä muuten maksimi huolimäärä? Ei mitään hajua.
Okei, pois. Okei. Kiitos. Ai moi. Et siis sen apu sen pää ja päätä. Ai niin kun se tuli tuohon maahan, niin sen sisälle kannatti mennä. Ai niin, missä sen? Se menee tuolla. Missä tuot oikein lyhdä homman itselle peniksen? Siis tää on tää ringin sisälle. Siit saa right. Ai! Joo, lyde. Tai ei kun romu, sä oot lähempänä. Joo, hetken. Te molemmat niinku. No joo, oot sä sen siis. Hetkenä siis oot. Mä otin sen jo. Joo, ai. Ai. Okei. Okay. Niin siis tosiaan molemmat pystytte niinku hiilamaan mua, vai? Joo. Okei, okay. Kävi sitten nopeemminkin. Siis kato tota, se nousujuttu on, että ihan kuka vaan pystyy nostaa kenet vaan ylös. Mutta sitten jos on kyse jostain... Nyt on sisälle kannattaa mennä, koska sitä saa just tolleen mätettyä. Ai rai, nottu. Ai dai. Pystykö hän? Veitasek. Joo. Co-killi. Onks se missä? Mä olen tää ring, tää lääkäplassissa. Mä autan. Juu, tää lyttä heitä. Hei, se jääty, lol. Ei, me saa tapettua sitä. Lakihan saatan sitten muuten. Kato, se menee... Niin, joo, I can see. Mä voin huomaa. Ja mä herätin sut. Täh? Ja mäkin herätin sen. Koittakaa uusiksi. Mä en pysty herättää sua. Onkohan sulla netissä jotain ongelmia? En tiiä, se voi olla. Ah! Nyt mä sit... Okay. Joo. Eridan died. En tiiä, valikohan se joku bugi? Voi sekin olla. Koska mulla pätki kone ihan saatanasti tossa äsken. Sen takia varmaan, kun siinä on niin paljon efektejä. Niin se saattaa olla sun koneesta kyse. No älä kuulla. Jaa paska uudestaan. Kiitti Romu, kiitti. Kiitti Romu, kiitti. Oot ihana, mä rakastan sua. Ja arvaa mitä, me joudutaan vittu... Myymään kaikki... Myymään ja ostamaan kaikki uudestaan, tiedän. No se on pieni. Tot edes. Noni. Vitun hauska ja mä joudun sekoittaa kaikki potionit uudestaan. No, kerrasta vaileta. Hetkone. Tosin mun jalka-armorit säily samana. Tossa on tullut tota uus shoulderi mulle. Vai tuliko? En mä ja tää tavaralista on sekoittunut. Joo, mullekin tuli uudet shoulderit. Ne oli sit jotain hyötyä edes. Hehe. No tässä ei nyt sitä jousta enää. Hyhyy. Ei mun, ne on jo ei näköjä. Paskoja aseita. Paremmat pöksyt, hurraa. Mä en näe sillä pöksyä tässä ollenkaan. Uudet, paremmat kengät. Sain paremmat shoulderit ja paremmat kengät. Mä sain paremmat shoulderit ja pöksyt, hurraa. Huppu, joka on paskempi. Yks no se onkin Warlordille. Yks huppu enemmän ei, ja... Ei ku ei oo mikään Warlord. Joku championille. Mitä mä Warlordista selitän, en tiedä. Ai mitä, mitä sillä on mulle? Siinä on tota huppu. Huppu? Joo, 37 ja 90/90. Aa, se on huonompi. Niin onkin. Kyllä mä sen tiedän, mitä mä olisin muuten naurannut, jos se olisi ollut parempi. Noin. Joo, mä pystyn tää kertaa vaan takana ampumassa nuoliin. Ja keskityn niin saatana lentäviin kiviin. Kiveksiin. Well, if you insist. Pystykää noita talenttipointteja resetoimaan missä? Varmaan kaupungissa. Joo, no. Pitää varmaan kaikki ensi kerran käydä, niin vähän vilkuilla. Kilautella. Miks? En tiedä. Älä kysy. Joo, ehkä parempi. En mä edes periaatteessa osais kysyä. No, mutta jotain on myynyt. Ja sä ootko liian oikeassa? Näyttää pelottavalta.
Niin, ja sillä on väärävääräiset kulmakarvat. Niin. Vähän kun se olisi vielä korkeamman näyttäisi Spockilta. Miltä? Spockilta. Joo, mä taidaan olla ready. Oh. Sulla ei enää sitä partaa onneksi. Onhan. What? On mulla se parta täällä. Eikö oo? On, on. Ei se olla mitään partaa. Mitä? Ota, näytä mulle. No voi vittu. Mä voin todistaa sulle, ettei sulla parta. He does not have a bear. On siinä pieni parta, semmonen... No, siinä on vaan sänkeä. Siis mitä helvetti, mulla näkyy ihan kunnollinen parta sen. Mulla ei. En tiedä. No, katsotaan jos pääsis tää kertaa tällä läpi. Tää on bugin paskapeli. Beware the rolling stones. Noin. Tuleeko se mun päälle? Ei. Sinne pois. Joo, se vaihto toiseen puolelle. Olipas tässä järkevää käyttää tuu. Joku meni se. Uusi ai, niin ai niin, mulla on zoom, mikä mä unohdin kokonaan. Ui, helvetti! Mitä sä sen saat käyttöön? Piirän rullasta. Niin, tai no... Mä tiedän, mä saan ite tää omani skillistä. Aa, no mulla on semmonen plussa zoomi, niin... Piirän rullasta. Joo. Ei mulla vaan. Tulee kesken. Ei ku, joo. Mä pysyn kaukana. You face our ranger now. Okay. Au. Jaha. Se käytti pushradat. Pushradat! No mikä nyt on kirjoittanut paljon? Täh. Eikö paras? Yksi kerta sanoi toi, että hän alkaa käyttää pushradata pelkkänä kirosana. Jep. Ah. Hieno skyrimis alkaa käyttämään sitä sitten. Mutta vaan silleen pushradat! Okay. Jossain kesken kaupunkiin. Voi vähän ihmiset alkaa ihmettelemään siinä vaiheessa. Silleen... Fushrodaa silleen... Mitä? Ei, mitä? Ei sitä hiilia. Hiilia. Sanoit sä hiilia? En. Mutta pitäis se tietää jo tässä vaiheessa. No, en välttis, jos te ette on niin huonoja. Mitä tarvitte hiiliä? Näit, että mä otin damakeen. Ja sä oot hiileri. No niin, mutta kyllä minä oletan, että sinulla on omia potioneitakin, että minun... Miks mä käyttäisin potioneita, jos sä saat hiilata? Niin, mutta mulla on rajallinen määrä manaakin, ja mulla on rajallinen määrä manapotioneita. Tiesitkö sinä sen asian? Minä käytän hiiliä yleensä vain silloin, jos sulla niin kuin loppuu, on lopussa potionit. Ja sulla on violetti puku. Ei niin toimi. Likas. Äkki pois. Et halunnut kattoo niin. Niin, mä en halun kattoo se feilimäärä sun. Se olisi kuitenkin ollut. Käydäänkö tän jälkeen sitten, kun saadaan tää mappi tehtyä, niin käydään tuolla kaupassa. Joo, käy mulle, mutta mä korean aika vaan samalla, joka on kattoo sairaassa tuo tuonne pointti jossain. Mä se tuo pointti? No se itse kävi sillä tota, että mä... Vaihtaa näitä hahmoja ja sitten sä menet takas pelaamaan tuolla sun hahmolla. Sä teet se toinen hahmot, eikö siis ne skillit ja nämä. Resetak. No en mä tiedä, en mä vitsi semmos projektia tehdä. Kyllä mä tällä pärjään. Joo. Kyllä sä sillä pärjäät. No niin, yksi asia on niin. Tekemättä. Tai jäi tekemättä. No katos vaan. Deep wound damage. Hei, täällä taitaa olla muuten joku secretti. Kuulitteko? Hetkinen. Juu, kuultiin, mutta missä? Tässä saa... No vittu, tuossa on jotain sieniä, mun pitää kerätä. Jaa, sieni, bloom, okei. Okay. Tässä, on joku. Mä en tiedä, ainakaan mulle on mitään. En tiedä, onko parulla. Oota. Ei pysty näin mä laittaa kuvaa, ainoastaan miekka tai aseeseen. Joo, niin mitä? Niin onko tässä sulle? Tuo... Täällä.
Niin... Tule tänne! Niin onko tässä tota... Niin onko tässä sulle joku? Tässä? Ei. Okei, okay, eli se ei olekaan mikään secretti, se on vaan seinä. It is only a wall, okay. Distraction wall. Älkää menkö liian nopeasti eteenpäin, mä en ole käynyt täällä luuttamassa. You are a weird woman. Don't know mitä? About dwarf origins anything. No en minäkään tiedä. Ja täällä on muuten kukkasiakin. Autojen välissä, narkkojen välissä. Aas. Hei. Hei. Para jos harassoi niitä. Mitä? Mä kävin tiipäkkäämässä niitä. Para jos häirittää niitä. Missä ne kukat? Siellä. Tuomispara heilu. Hei pois! Mitä päästä kerään nyt? Ah, the very thing I need. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Varaa mitä vittua. Arvasin. Klonkkuja. Koska tätä... Joo, pistää po. Itketään keskellä taistelukenttää. Sinä veit. Jumala, kun sä oot nopee. Joo, niin. Fast one. You hiding something? Nope. Co-op kill. Ja vain alpa oli kivasti sieltä. Tässä ei enää yhtään mitään. Siis, ei hetki, nyt mä haluan tehdä yhden radikaalin jutun. Mä lasken grafiikkani täysin minimiin. Näyttää kyllä naurettaa. Täällä on kestäin. Odot. Jos tää nyt sit toimis sille, että tää nykis kummallisesti. Kauhea ragee huuta. Oho. Et kävi. Usko sä pitää uutta? Parempi vitu one-handed miekka kuin mulla on kahden käden miekka. Mitäs vittua? Ei, voit antaa mulle. Mikä? Voit antaa mulle. No kuipala sinun lämäänsä sun nykyisessä? Ootas. Tässä on... Ootas, mä sain uudenkin. Mutta tässä on huonompi. Huonompi toi maksimi. No, tällä hetkellä mulla on siis tota 55-83. Para! Mm. Tsekkaappa tota tabi pois. Jaha. Joo, niin ja toi para, se mun mikä mulla oli, niin se oli toi huonompi kuin sun ja se oli loppujen lopuksi huonompi kuin mun. Mitä helvettiä? Se on kukas jotenkin mulla se huudi. Ei mulla vaan oo ehkä tuota. Hohammer. Okei. Okay. Mä kuulin Hohammer. Okei. Okay. Hohammer. Jopa vähän ajattelin jotain semmoista jälkeenpäin. Mulla oli myös joku tota 20 miesikin tota. Mä oon kohta pilas, mikä... Mimmonen se oli, sillä ainakin parempi, mitä tää mun miekka oli. Älä ammu se käteen. Juosin muuten varmasti. Sinä veit sen sitten kuulin. En mä voinu, kun mä kun rupesin nauramaan tota äskes juoksua. Tää minunko? Ei, kun toi yhden zombi. Se juoksi niin saat... Se niinku se animaatio oli semmoinen, että se juoksi helvetin kova, mutta se juoksi hitaammin kuin etan. Okei. Okay. Niin katsotaas. En tiedä, näkyykö se paralla sit samalle. Kaitse. No tää on varmaan huonompi, mutta 64-98, tarvitko? Eli 20 vai? Tai joo, 20 blunttia se. 64-98. Mä en varmaan pysty käyttämään bluntteja. No, testaa. Annettekas, jos et pysty käyttämään. Ja siis, jos tää on huonompi myöskin. Kiveä ja... Pakanas! Ei siinä mitään ollut. Ei, mä tappoisin. Joo.
Ufsista. Juu, en pysty, mä otan hetken. Perku. Mitä se mitään tee? Au. Jeehehehe. Jumalauta. Tää on kyllä niin hitaasti ton vitun ton ketän tonkaan. Kukka. Painoblovin. Niin. Kritikali. Enkä tää sieltä mennä täältä. Osaa sijoittaa sitä oikein. Kritikali on tosi nopea, jos sen osaa sijoittaa oikein. Tuossa on check. Sijoittaa oikein. Aina kun mä yritän sijoittaa, niin siitä ei varmana tule sitä mahdollisuutta sitten, että... Tau. Okay. Tästä lähtee sitten pelkkää tuota kritiikalle hittiä. Se just on tosi hiteat, jos sä et sijoita sitä oikein. Kummat sittenkään se syö. Tässä on tätä nyt alkanut tulemaan. Oikein vitu slow-mo. Neli kertaa peräkkäin sain. Slow-mo grandstand. Kyllä. Saatinko me saa vain? I don't know. Mä sain jonkun ensin. Noni. Parempaa. Pararage. Heh. Näin mä se final blowin siinä. Mitä? Se meni... Mitä? Mitä? Mitä siinä? Mitä helvettiä tää teippi nyt mukaan? Tee se. Älä tee. Mukaan vaan ihan rauhassa. Mikä levon sä oikein sait? Eikä buka. Sain. Mikä luvun sait? Kympi. Todi, joo. Ollaan vielä samalla leveleillä menossa. Tii on mulla menossa ase paskaksi. Hetki, mikä se meet... Ne on mun killipi! Mitä me pitää tehdä? Varmaan sitten pois täältä. Killipi on menossa paskaksi. Okei, okay, joo. Hetki, missä tehtävät näkee? Katsotaan, ai tossa. Joo, search the tomb, unlock the gate, elikkä joo, täällä on vielä jotain. Häh? Se portti on täällä. Niin. Eiku avataan se. Ai niin. Open door. No. Open door. Onks siellä jotain? On. No, ei ole mitään. Sori. Sä löytyy rahaa. Eikä löydy. No. Senkin kana. Sinä on kyllä luutti. Oi, rubisormus. No, rubisormus. Tihihi. Iu! Apua! Requires 18 wheelia. Anna mulle. Chuck testa. Oh, kato, nyt saan tota paremman miekan. Ja what? Nope, chuck testa. Okei. Okay. Mä katkasin sun jalan ja sä yrität nousta pystyyn, mitä vittu. Mä täytyy ottaa toi 18 willia. Tää on niin... kannattava. Miks et anna sitä mulle? Se on parempi mulle. Reduce side damage. Okay. Aa, no siinä tapauks. Mitä siellä tappeletti, kun mä vaan lootin? Jep. Tää on tänäänkin. Mitä saa paremmin expert? Hetkinen, mä oon saanut level 10 jo. Jei. Mä olen joku yks kolmasosa kympistä jo eteenpäin. No mitä helvettiä? Äsken sä olit tullut jo... Tää aikaisemmin sä tullut tota... Hirvesin menettä peräsi ja nyt sä oot jo edellä. En tiedä kyllä. Vaikea sanoa. Taisi mä oon varmaan häksänyt jotain. Hääks. Legendary Sever. Oh yeah. Mä luutti. Löyty kilpi. Löyty rahaa. Onks se minkälainen? Mä katon heti kun tappanut tän. Niin mä tästä. Joo. Kuole nyt, saatana! No perkele!
okei, oot sä etkin. Vitu Steeleri. I have a good feel for this. Kilpi armori 115. No anna tänne vaan. Kuinka paljon sun nykyisessä? 140, se on ihan rikki jo. Niin on se hyvä, hyvä silleen siksi joksikin aikaa. Hetkinen, kivö. Noin. Dy. Empe. Oi, siellä on väkevä. Niin joo, ei tää kyllä grafiikan muuttaminen ei ottanut mitään tähän nykimiseen. Se on varmaan tän mun näyttöohjaimessani joku häikkä tän kanssa. Chesti. Chesti. Hetkinen, chesti. Missä? Siis, niin se tos. Ah, tos. Mikä uski päällä? Katso taas. Joo, se toisit? Chesti, chesti, missä chesti? Kyllä paljon paremmin. Jotain kuitenkin jo. Mä löysin taas kilvessä. Oho, paljon paremmin miekka, mikä mulla on. Vittu, se on kahden käden. Onko tarvetta? 96-146. Niin, mikä on kahden käden vai yhden? Kahden käden miekka. Juu, tänne vaan! Toi, mulla on varmaan kilpi, mikä sä haluat. Juu. Ota hetki, mä annan sen saman tien sulle. Ehkä, en tiedä he tarkkaan. Jos ei, niin myy pois. Joo, tai itse paremmin, tää on mun vanhempikin jo. Kiitos. No mä... Ei mitään. No mä odot... Tossa vähän on vaan poveri. Tai siis ei anna poveria, mutta no, joo. No on siinä parempi varmari kuitenkin. Sä oot tuntekasi. Po, mi... Täällä on pieni tissi. Tattista, tattista. Mä en tiiä. Pienen mä tiedä, sitä saa ton. Täällä on pieni tissi oikeesti. Hyyliesot. Hyvät, no hyvä, ettei... Ei tyyli hentai. Tykkäät sä niinku pikku lapsista, kun sä tykkäät pienistä tisseistä? Ei, se ei ole sama asia. No, mikä perhana tolppa minä sinun olet hiallis. mama, oho! Kiveviskeli. Kiveviskeli ja heebo. Se on sille I smoke ganja. Ganja. Ganja gan. Oli mahdollinen muuten laittamus killi. No. No ollaan tänne tän jälkeen. Missä se katos? No olisiko aika läppä kuunnella Bob Marleyta, niinku jos tämmöisessä pelissä vittu saatana homo perse. Kullii kyrpää, mä kuolen. Älä nyt vielä. Nekrofiilikon tunnelma. Lätkii saatanasti. Okei, nyt papakita. Tätä on voimaa taas kerres. Pakko. Kone ei salli. Yhy helvetti! Epäkuulata koplimita. Final blow. Vaihtaa paikkaa kohta. Ai kato, se on tuolla. Unohi ihan. No vittu. Olin liian tohkeessani tappaessani näitä. Oi. Servant of the enemy be there. Tää kyllä nyt ihan toimii samalla tavalla kuin tuossa X-Bladessa. Mitä meinaat? Viholliset piirtinyt mut niin huitoo vaan vähän ympärinsä, niin kaikki kukaan oikein pysty lyömään mua. Tapa on liian hidas. Aion. Nyt on kyllä vaan stiilaamaan kaiken. Oho, nyt se mulla alkaa tökkimaan. FPS on laskettu kahdella, niin heti tullut, kun alkaa tökkimaan. Raitti tuolla. Ei nytte! Ei. Minä tulen! Älä tule vielä. Mä en oo vielä valmis. Mitä? Ei mitään. Hyvin paro. Oko. Okay. Jaha. Tuo on yksi ja mukavaa nää vähän tuohon. Okei, nyt pakita reilusti.
Kuoli. Ai joo. Jaha. Kivas sitä nuolella pää. Jaa, mulla on tietoa potioneita ilmeisesti. Mä en tiedä, aina kun mä katson ton ovel päin, niin tää tulee helvetinmoinen FPS-laki. Hmm. Se ovi ei tykkää syystä. No ei näköjään. Tai sit mun näytöohjelmasta. Mitä ton on? Ja mä teen nyt yhden jutun vielä tänne. Mä lasken resoluutio. Mikä olis hyvä? Niin siis mitä tää healing keikäs tekee? Aha. Niin just. Se on regenerointi. Katsos jos tää hetkinen. Eiku tossahan lukee mikä on widescreen resoluutio, niin hyvä video. Widescreen osaan puhua myöskin. No niin, katsotaas nyt. Hyvä, ettei serveri kaatunut tässä välissä. Jep. Vai eipä se vittua kauttana. Hei, täällä on kauppa. Meneekö me käymään se brillis? Vai mikä olikaan? No, ihan sama. Eiku, Sarnford, mikä vittu se? Niin, sitä mäkin... Eiku, niinku se on se paikka, missä me viimuks oltiin. No. Joo. Otetaan tuohon. Jos ei tule mulla uusi killi. Niin mä voitais siellä käydä, koska mä tarviin sieltä ostaa jonkun armorin tai jonkun semmosen. No muista, että siellä oli parempi semmonen. No. Tehdään sitten rapid niin. Fire. Paitsi mä nappaan tuon arkun tosta yhtäkkiä apua, kun tekee. Missä se on? Luosta se Hangar Only kypärä. 51 armori. Mitäs on? No, se on niin stalkerissa tiimeen. Guardsman's Hood. Ai jaa, kun tuo on eteenpäin menevä. Joo, no, joo, ei toi, mulla toi hattu, missä 51, niin en mä tarvi. Okei, tos joo, part of set, stalkeria, joo kyllä. Ei vittu, mä menin ostaa sen. Jaha, mä ostoin itselleni takas uuden punaisen armori, sori. Katos perkele. Hangar only. 209-261. Jousk. 200 mitä? 209-261. Musta tuntuu, että se kelpaa paremmin kuin hyvin. Oi se kyllä. Level 14. Opa. No en mä se sitten. Mä löydän saatan ehkä löytää paremmankin. Ja sitä paitsi mä pystyn ostaa kaupasta tällä hetkellä paremman jouskan, niin mä ostan sen enemmän sitten. Joo. Onks sillä mulle mitään? No täällä on tää Guardsman's Crossbow 220-275. 220-275, no se on kyllä parempi, onko sillä mikä leveli? Ei tässä lue. Hienoa, osta. Maksa tonni vähän alle. Ota hetki, give. Höpönoiks. Kyllä. Eiku hetkinen, mitä mä säädän? Eihän tää, voi vittu. Menin ostaa paskema jouskari. Nyt mä uploadasin sen screenshotin sinne Steamiin. Mitä helvettiä? Tää on Champion Only ja Requires level 14. No ei siinä lukenut kyllä mitään. Oh well. Eiku mitä helvettiä? Mä oon Championi. Niin ole. No niin, siis tää kuitenkin on. Eiku vittu, Dexterity 14. Eikä mikään level 14, no joo. Dexterityki 10. No, kahden levelin päästä. Selkä niin naksuu. Oi oi. Vittu kun väsyttää niin maan perkeleesti. Nope, sain tänään, sain tänään uuden puhelin liittymän, olen iloinen. Minä en. Se on semmonen DNA joustava. 900. Okay. Eli mä voin joko soittaa 900 minuuttia tai pistää 900 tekstiviestiä. Tai niinku vaikka puolittaa ja puolittaa, jos mä haluan. Ja kuinka paljon se on kuusi sitten? 30. 40 olisi ollut jotain 1200.
Joo. Okei. Sanoisin muuten meko kallista, mutta... Kun elämä on. Mutsis. No eikä. No niin vanha juttu. Onhan se. Missä paras on hattus? Mä myyn se. Kala kattele vaan, kun näkyy harmaa pää. Harmaapäinen kaveri. Hyi! Hyi! Mitä? No kun toi on niin vanha. Mut käy kattoo sieltä Steamin sieltä systeemistä. Se kuva! Mua haukotuttaa! Ei kannata. Map fragmentti. Fango on forest. Ai suck! Yes, I do suck. Ja mitä vittua oikeesti? Miksi sillä on tommonen parta? Kyllä sillä on isompi mulla ainakin. Siis. Ja sulla nyt kyllä se parta. Niin sitä minäkin. Kato taas. Kyllä sillä nyt on. Olisi jotenkin semmoselta Zakilta. Zakilta? Hei, lisä taas nyt. Palaa taas nyt. Ai niin, jos sanon, nyt mäkin muistan, mikä se on semmoista. Hei, Legomaniakki. What? Lukaa. Ei, kun en mä tiedä, sitä sun Zakistas tuli mieleen, kun se joku teki se sekte Legomaniakki. Tugu. Zak. Tugu, no. Aa. Ei mikään Shaq. Mä kuulin Zak koko ajan. Hei, para! Kaupunkiin. Hopi. No, tulkaa te. Mä oon siis, jo. Odotetaan. Te näette tossa kaupalla. Niin. Niin siis kaupan meinasin sinne Sansfordiin mennään. Joku jaa, niin sitten mennään tähän tätä kautta. Joo. Niin. No. Mis mitte. Facepalmailua. Älä nyt palmaile siellä yhtä. Palmuille rauha. Ja puistikko. Anna koukoksen kasvaa rauhassa. Onko täällä mitään kasveja? Ei helppo. Jotenkin kiva paikka. Mä tykkään. Onko täällä peiliä? Kiva paikka. Sekin nainen. Ja tiedäkään kysymys. Onko täällä peiliä? On täällä peili. Jää täällä peili. Parempi, huomattavasti parempi chesti kelpaa mulle. Kiitos. Parempi kypärä. Soulderit paremmat. Just ostin itselleni uuden armon. Mitä on Täs joo, no. Mutta tässä ostaa oikeastaan uusi povikin. Uusi povipommi. Oo! 221-278. Geostance crossbow. Plus solo oli 200. Mä ostin sen jos äsken itse. 278. I look like a fucking princess. Okei, sori. No kun mä olin silleen hienosti. Sit se oli silleen jotain, mitä tää sano. Are you in need of supplies? Miksi mä osaan sanoa supplies? Yhden käden kirves. Okei, mä otan tuon. No niin, mulla on kunnon ostokset. Hetki pieni. No niin, nyt on kunnon keppi. Nyt on kunnon kamat. Mm.
niin, mä saatu paremman kahden kerran. Mutta leikkitikut kuulu käytössä. Tikuilla leikimmekin vasta. Kiivasti. Tökitään niitä toistemme ihoihin. Ei kiitos. Kyllä, olemme masokista ja kun olemme. Hetkinen peili. Täällä on peili. Mä myin mun... Mä löysin jo. Mä en. Jaa, no, mä tarvin kuitenkin sitä. Jos mä... Mä taas... Niin, Romus ottaa dekat. I don't need it. Minkä? Tuossa. Ah joo. Tyttistä. Pistänpä myyntiin. Kannattaa. Ups. Ikävää kyllä. Tässä on ollut... Mikä? Mitäs mä äsken kattelin? Niin parempi kiilipi mulle, mutta ei riitä varat. Noniin, mulla on kaikki mitä mä tarvitsen. Niinku ihan sadasta kiinni. Sadasta 12 kiinni. Mitä tykkäätte mun hiuksista? Naikien hohto auringossa. What? Tämä ilo. No. Niin. Omat blondit. Näytät kyllä nyt ihan niinku... Vielä enemmän semmoselta katuhuorolta. Kiitos. Ole hyvä. Pienempi kuin 3. Let me see what you have found. Arvostan tätä sinun... kohteliaisuuttasi. According to the old law, all I need to do is add these... Okei, tää sanoo jotain, mutta en kuunnellut. Mä teen tätä... Tarvitteko te enää mitään? Mä olen ite valmis. Mä käyn tuolta vielä katsoa, että onko tuolla vielä healing potionaita. Mä teen sama tempo. Mä lisään ne kokonaan. Hei! Shhh! I thought you were all slain. But no. That was only the dark voices in my dreams. Yet, it was not all a dream, was it? Nope, but you are safe. No, ota se. I'm afraid not. But don't worry about that now. You're going to be just fine, thanks to some... Kukas vittu tuo? Mine was the knowledge, but it was this brave dwarf who found the herb that saved you, at great personal risk. Then I owe you my life, friend. Please, let me show my appreciation. My weapons were made in Lost Numenor in the distant past. They've been in my family for generations. I want you and your friends to have them now. Okei, oliko julmia vaan sanotava, että thank you, vai oliko, että I can't take an heirloom? Vai sanotaanko vaan, että goodbye? Siis, mitä sä näet? Tää kysytään, että... mä teen tän kuestin nyt, että... Tää nyt haluu antaa meille kiitokseksi hänen aseitaan. My weapons were made in Lost Numenor. In the distant past, they have been in my family for generations. I want you and your friends to have them now. Thank you, by I can't take an heirloom. By goodbye. You can take the heirloom. I can't take the heirloom, okay. These are family heirlooms. We can't take such gifts. No, listen. I don't claim to have the foresight of Halberod or Aragorn, but I can tell you three are destined for great things. Much more so than I. If this gift helps you, even a little, then I will have done my part. No, nää puheet kyllä vähän liian hiljaisella. Okei, pitäisikö vielä sanoa, että no, you keep them. Ei, kyllä mä haluun. Alright, thanks. My thanks. It is a fine gift. Thanks. Farewell to you both. Okei. Talk to Ilaran. So tired. Must rest. No, anna ne sun itemit. So tired. Se toi, sulla on sun laatikko sen boksi, sen sun pitää käyttää sitä. Paska. Niin kuin siis
Tuo. Okei, okay, okei. Okay. Eleran Staff Hand Access Wordi, katsotaan taas more info. Parempi miekka. Parempi, olisiko tää parempi kirves? 87-111. Okei, tää aika... No vittu. More info. Okei, tässä miekassa on huonompi tätä toi base damage, mutta parempi tuo... toi niinku huippu damage. Plus 8 armoria, reduced damage plus 1. Mites toi kirves sitten? Plus 1 milliä steel health chance 7%. Lastas vielä toi staffi ihan huviksi. Dexi ja reflect damage. No joo, mä otan ton miekan. Tjuus. Mitä vittua? Tää antoi mulle joku vitun staffi. Tää antoi mulle tän vitun staffin. Mitä vittua? En kyllä tii. No täytyy pitää lyden ottamaan se miekka sitten. Ja mäkin myin oman kerran. Myit sen? Mä myin sen. Sen miekka? Ehkä sä... Niin, sä oot ehkä ostettu se silti. Mulla ei kyllä vaan hirveesti rahaa. Mä en päässä alkuun parista. Tyrn, on paskaa. Ei oo miekka, paskaa. Paskaa. Ei sinä oo sillä. Mulla se näkyy Elaran Sorde, kyllä. 1800 pinta. 1800? Mm. No joo, Lyde voi ottaa sen miekon sitten mulle. Kun hän vaan tulis jossa. Jos käydä vähän kattelee millainen tää mesta on, kun ei viimeks oikein kerenne. Ei sillä oikein mitään oo. Mä kävin sillä pyörimässä pikkusen. Antelle niin huitumaan. No. No on täältä joki, mikä näyttää kyllä joltain. Mikä joki? Joki. Wow. No, toi lyde pitää niin piskää tota BRPtä vissiin, niin mä kerken tässäkin välissä varmaan käydän tupakilla. Pyry.